Mitenkäs pesäpalloväki on ottanut vastaan ajatuksen tämmöisestä hiekkapesiksestä? Erittäin hyvin on ottanut hiekkapesiksen vastaan, että viime vuonna tunnelma oli erittäin raikas ja hauskaa. Kaikilla oli hauskaa tuolla pelaatessa ja palaute sen turnauksen jälkeen oli todella positiivista ja sitä kautta niin todella hyvin ottanut vastaan. Olisiko tässä vähän aineksia semmoiseen, niin kuin ne pelaavat beachfootista Yyterissä, Porissa ja se on semmoinen todellinen megatapahtuma, niin voisiko tämä olla sitten tämmöinen pesäpalloväen oma tämmöinen vähän niin kuin kauden päätösjuttu ja semmoinen rento tapahtuma, joka ehkä tulevaisuudessa voi kertaa porukkaa sitten ihan ympäri Suomea? Kyllä, siis nimenomaan tämä on tarkoitus olla semmoinen niin kuin kauden päätösjuttu niin kuin pesäpalloilijoille, että valitettavasti nyt nuo loppuottelijat puuttuu täältä miesten superista, mutta tosiaan tarkoitus on saada, että tämä niin kuin laajenisi niin kuin koko Suomen laajuiseksi tapahtumaksi, että kaikki tietäisi tämän ja omaksuisi tämän niin semmoisiksi kauden päätöstapahtumaksi, että kuitenkin saisi vielä viimeisen pelin pelata ja vähän sillä lailla niin pilkesilmäkulmassa, että se olisi niin se tarkoitus. Onko nyt tarkoitus, että tulevaisuudessa niin edelleenkin suurennetaan ja pyritään markkinoimaan entistä paremmin? Totta kai tarkoitus on niin kasvattaa tätä, että viime vuonna oli 2 kenttää, nyt on 3 kenttää. Nyt tässä on mietteessä, että laitetaan jo 4. kenttä niin ensi vuonna, että pyritään saamaan se 20 joukkuetta ensi vuonna. Että, mutta katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Entisissä nuorissa urheilijoissa pelaa Tero Tuomela. Yksi peli nyt tätä kesän 2010 hiekkapesisturnausta takana päin. Minkälainen peli oli? Tiukka vääntö, että tasapeli taisi tulla 3-3. Ja raskas alusta näin normaalilla pesäpallokentällä pelanneilla, että kunnon päälle ottaa. No ilmeisesti tämä alusta tekee myös sen, että siellä kentällä tulee yllättäviä pomppuja ja tilanteet ei mene aina niin kuin normaalissa pesäpallossa. No näinhän se on, mutta se kuuluu tämän turnauksen luonteeseen, ettei täällä niin sillä lailla tosi mielellä olla. Tämä on hyvässä seurassa hupia kuitenkin. Tosissaan, mutta pitää olla kuitenkin mukavaa. Täällä on myös hurmaavia kimalaisia ja tässä koko porukka on tietysti taustalla, mutta haastattelu otetaan sitten nämä 3 eturivissä olevaa tyttöä, eli Sini Puurula, Mari Vesaluoma ja Hanne Kähtävä. Minkäs takia lähditte pelaamaan hiekkapesistä? No, me oltiin viime vuonnakin täällä ja oli tosi kivaa ja ajateltiin lähteä sitten uudestaan. No mikäs tekee hiekkapesis turnauksesta hauskan turnauksen? Se on varmaan tämä meidän ystäväporukka, jolla on, tai kaikilla on pelikokemusta sitten joskus nuoruudesta. Se on kiva kokoontaa sitten yhteen niin pitkästä aikaa. No mitenkäs tosissaan tuolla pelataan? Onko se voittaminen se tärkein juttu vai onko se kaikkein parasta, että pidetään hauskaa ja tavataan sitten ystäviä? Kyllä se on tärkeintä, että hauskaa pidetään. Ei siellä voittamaan tänne on tultu. Miten se oli, hävittiin tai voitettiin hyvältä, kata ainakin näytettiin. No teillä on myös sitten pelaajatausta ihan superista saakka. Mites onko tää pikkasen eri laji? No kyllä tää on ehkä tämmöistä hupipesistä enemmän. Tää on mun mielestä, tähän on hyvä lopettaa kausi tämmöiseen kavereiden kanssa pelaamiseen, että siinä sitten syksyä odotamassa. Ei näitä ehkä voi verrata keskenään. Ei todellakaan. Tässä on ihan eri, ehkä kumminkin eri laji. Tää on kivempaa. Niin, tää on paljon kivempaa. No mites kun, jos joku tämä haastattelu on sitten netistä katsoo ja sitten ihmettelee, että teillä on näin hauskaa täällä. Pystyttekö te ihan niin kuin puhtaalla omalla tunnolla suositella tätä turnausta sitten tulevina vuosina muillekin pesäpalloharrastajille? Joo, totta kai. Ihan muuta. Hävittiin tai voitettiin! Hyvältä ainakin näytettiin! Tomo Rautio, mestaruusputki jatkuu ja aika vakuuttava alku tähän finaaliin. Ensimmäisen sisävuoron 9 juoksua. Mistä tämmönen hyvä isku löytyi? Jallu Kasas taas perinteisesti loistojoukkue, että se käski, että kaikki paikalle, niin siitä se lähti. Sitten pojilla kävi ihan hyvin risuun. No miten tämä hiekkapesis, kun sitä pelasitte tässä useamman pelin ja viime vuonnakin voititte, niin mikä se teidän salaisuus on? Oletteko te käynyt salaa treenaamassa vai onko se vaan, että joka vuosi löytyy sitten suoraan tähän turnaukseen semmoinen hyvä ote? Se on vaikea sanoa. Vaikea sanoa, että kai se on jokaisella vähän jonkunlainen pallopeli hallussa. Sitä kautta sitten. Oliko sillä tavoin, että tämä finaali ratkesi vähän turhan helposti, että tuossa välierässä taisi olla kovempi haaste, kun se tuntui ainakin numeroiden valossa olevan paljon tiukempi? On, se meni kongon piikki, että se lukkarina taas vähän höntyili. Se on perinteistä, mutta niin, sitä sattuu. Kyllä me ollaan opittu ymmärtämään. No kuitenkin hyvä, hieno voitto ja toinen mestaruus peräkkäin.
onko tämä nyt sitten varonmerkki siitä, että vuoden kuluttua 2011 niin olette taas mestaruutta puolustamassa? Sehän riippuu Jallusta, että minkälaisen porukan se taas kasaa ensi vuonna. Mutta todennäköisesti tällä porukalla ensi vuonna. Mutta ilmeisesti teillä on ollut tänään tosi hauskaa, kun olette olleet pelaamassa. On ollut kyllä mukava peli taas. Auli Syppärillä, tässä on vaihtunut elokuu syyskuuksi ja nyt viikonvaihteessa pelattiin hiekkapesiksen Suomen mestaruudesta täällä dyyni edessä jo toisen kerran. Joko tässä alkaa olla semmoinen syksyhaikeus, että tämä kesä nyt oli tässä, vaikka nyt aurinko paistaakin? Joo. Kyllä se niin on, että jos nyt tämä saadaan pulukkaan, tai saadaan tietenkin pulukkaakin tästä, niin sitten kesätapahtumat alkaa olleen takana päin ja ainakin hiekkatapahtumat alkaa olleen takana päin, että siinä on yksi golf-turnaus meillä vielä on tuossa. Että nyt käydään maanantaina käydään ravintola SM-golfi ja sitten on tuota niin dyynin valopallogolfi tässä toinen päivä 10. Mikä se tämmöinen valopallogolfi oikein on? No valopallogolfi on semmoinen, että pelataan pimiässä. Meillä on golfpallo, johon on pistetty semmoinen valakonen tai valotikku, jota lyömällä aina, niin se näkyy kyllä siellä pimiässä ihan hyvin. Että. Siihen syksy huipentuu. Siihen syksy huipentuu ja sitten, tuota, niin, sitten mennään sisään hommiin ja sitten sisällä on muutamia tapahtumia. No, tämä kesä on ollut aika aurinkoinen noin niin kuin lomanviettäjän näkökulmasta. Onko se näkynyt täällä dyynissä, että kesä on ollut tämmöinen aurinkoinen ja väkeä riittänyt? No kyllähän se niin kuin nykki kahtoo ympärille tässä, niin siellä on pelaajia aika hyvin tuolla kentällä ja tuota, niin, aurinko on tuota, meidän paras yhteistyökumppani ja kyllä se on näkynyt myös tuossa kesän tuloksessa, että hyvä se on ollut, ei voi moittia. Talavelle nyt on semmoisia suunnitelmia, että tuossa talavilomien aikaan niin saataisiin tämmöinen moottorikelekkatapahtuma iso tuohon, että siinä olisi vähän crossia ja sitten olisi freestyle-hyppyjä ja tehtäisiin isot hyppyrit ja koetettaisiin saada Suomen parraat hyppäjä paikalle siihenkin. Että. Näetkö mahdollisena, että tulevaisuudessa niin täällä Hiekkasärkillä niin on tämmöistä toimintaa ympäri vuoden ja tämä matkailu tosiaan levittäytyy pidemmälle aikavälille vuoden mittaan? No semmoinenhan se on ollut tähtäin pidemmän aikaa. 10 vuotta, 20 vuotta, että se saataisiin niin kuin leviämmälle rintamalle. Ja kyllä se nyt on viimeisen muutaman vuoden aikana, niin kyllä se on kasvanutkin tuo sesonkin. Että kyllä mä uskon, että jossakin vaiheessa, mutta että onko se nyt sitten 5 vuoden päästä vai 10 vuoden päästä, että siellä olisi joka kuukausi olisi tapahtuma, joka viikonloppu olisi jonkunlaista tapahtumaa. Että jos nyt saataisiin se sanareena tänne, niin kyllähän se muuttaisi tätä maailmaa aika paljon. Joko olet kirjoittanut joulupukille, että tämmöinen lahja toivat tällä kertaa? Itse asiassa tuossa viime viikolla oli palaveri joulupukin kanssa ja tuota, niin, kyllä joulupukki oli kovasti sitä mieltä, että hänkin yrittää markkinoida niin kuin Kalajokia sillä lailla, että se saataisiin ympärivuotiseksi.